vastaan tällä turvallisuuden vuoksi, esitämme teille hetkellä kuluttua videon kannatteessa monen turvallisista ja pyytämme huomestamme sen ajaksi. Very good evening. Ladies and gentlemen, on behalf of Captain Peter Rauman and his crew, we would like to welcome you on board this Norwegian Flight Helsinki. The flight time is estimated to be 55 minutes. The crew on board is here for your safety. We will shortly show you a video demonstrating the safety features of this aircraft and we ask that you pay close attention. Jotta hätäuloskäynnit pysyvät vapaina, pyydämme teitä asettamaan käsimatkatavaranne yläpuolellanne oleviin matkatavaralokeroihin tai edessä olevan istuimen alle. Mikäli istutte eturivissä tai koneen siipien kohdalla sijaitsevien hätäuloskäyntien vieressä, pitäkää nämä alueet koko ajan vapaina. Kiinnittäkää istuinvyö pujottamalla litteä metallikappale solkeen ja kiinnittäkää hihnasta vetämällä. Avatkaa turvavyö nostamalla läppää ja vetäkää pää perilleen. Mikäli koneen ilmanpaine laskee, happinaamarit tulevat esille yläpuolellanne olevasta paneelista. Pysykää istuma-asennossa ja vetäkää happinaamaria alaspäin itseänne kohti, jolloin happi alkaa virrata. Asettakaa happinaamarin nenän ja suun eteen, pujottakaa joustonauha pään yli ja hengittäkää normaalisti. Säätäkää naamaria joustonauhan kurssissa oleviin suupattoihin. Valo syttyy huomion kiinnittämiseksi. Mikäli pelastusliivi puetaan pienen lapsen ympäri, tulee vetää ainoastaan toisesta punaisesta vetimestä. Tupakointi on kielletty kaikkialla koneessa. Matkustajille tiedoksi, että kaikissa WC:issä on savun ilmaisimetta. Radiolähettimillä varustettujen elektronisten laitteiden käyttö lennon aikana ei ole sallittua, sillä ne saattavat häiritä lentojärjestelmiä. Mikäli matkapuhelimessa tai muissa elektronisissa laitteissa on lentotila, aktivoikaa se nyt päälle. Laitteet, joissa ei ole lentotilaa, tulee pitää pois päältä lennon nousun ja laskun aikana. Hyvät matkustajat, olemme nyt valmistautumassa nousuun. Varmistakaa, että pöytänne ja istuimyönne ovat kunnolla kiinni. Että istuimenne selkänoja on pystyasennossa, käsirojat ovat hallalla ja ikkunan suojus on auki. Kaikki turvallisuuteen liittyvät tiedot löytyvät istuintaskussanne olevasta turvatietokortista. Norwegian haluaa kiittää teitä huomiostanne ja toivottaa teille hyvää lentomatkaa. Oli.
20 kuluttua. Okei, no, tuosta kaistuna selkänä ja se käpöi tässä. Mistä sinä kitkät turvalle? Varmistatte, että käsitöntä laskettua lasikkaa. Se olisiko rauhi? Kaikki yksityt laitteet, joissa ei ole lentänyt toimintaan, tulee nyt sulkea kokonaan. Pidän ne asiat vaan käsimatkatavaranne. Matkatavara ylelle. Täällä se on istumalle. Panen lehdet on nyt suin. Lehdistät sen on vielä ennenkin sun. Viisveet rakukirjat siitä on opinut position code, että se ei liivillä meidän postit. Siitä, miksi voidaan nyt saadaan nyt yhtä omaa, Thank you.
hyvät matkustajat, tervetuloa Helsingin lentokentälle. Pyydämme istumaan paikallamme turvaan kiinnitettynä sekä pitämään koneen käytön vapaana kaikista tavaroista. Lentokone on pysähtynyt kokonaan ja turvan lenkkivalo on sammutettu. Olettehan varovaisia, kun hetken kuluttaa vasteen matkatavarakytön tukkuja, ettei mitään tavaroita pääse tuomaan. Tarkistamme, että kaikki henkilökohtaiset tavarat tulevat mukaan. Samalla muistuttamme, että tupakoitsen etenen kielletty. Menisto toivoo teitä viimeisen lennolla ja tässä valintaan olisi uiset. Toivossa varsin tapaa pian uudelleen. Ladies and gentlemen, welcome to Helsinki Airport. Please remain seated. Thank you.